Poika on voittanut, kun se on ollut kilpailuissa, niin poika on voittanut siinä kultaa. Se on tosi hyvä. Se on estetissoissa. Tää joku tarpeellinen, löytyykö tien? Tästä on vielä tuonne kuuluu. Onko joku kortti? Kato mitä lähti. Älä Lotta. Pääset kyllä. Nyt lukuuko se kaikki? Hoppa. Lotta vähän. Hyvä. Yes. Hyvä Lotta. Eikä huutakaan. Nyt jäännöskin. Jännitys tiivistyy. Jop. Nyt vielä roppa. Hyvä! Älä sitä itse. Hyvä!